Niina ja tämä oli Monikan kierrot puikot. Ja jatkossa tämä tottelee nimeä Kässähässäkkä. Because Kässähässäkkä. Kässähässäkkä on vallannut mun kässähuoneen. Siitä sitten ehkä joskus jossain vaiheessa lisää. Tässä jaksossa mä kerron vain valmiit työt ja seuraavassa jaksossa kerron keskeneräisiä. Ja tässä jaksossa on myös arvonta, jonka kerron sitten tässä jakson lopulla. Ja sitten kerron myös muita kuulumisia. Mä yritän nyt pitää tahdin rauhallisena. Mä aikaisemmin kuvasin tässä viime viikolla videon ja huomasin, että mä hirveällä temmolla kävin kaikki asiat läpi. Myös ne keskeneräiset ja arvonnan ja kaikki näin, niin puoleen tuntiin se oli aika pikakelausta. Huomasin sen, että aikataulu oli kyllä aika kireä. Mutta nyt kaikessa rauhassa. Mulla on muistiinpanot nyt tällä kertaa, koska mä en muista edelleenkään, että mitä mä silloin vuosi sitten kertonut. Niin mä kerron nyt ainakin näistä, mitä mulla on sen jälkeen valmistunut. Mä voisin aloittaa kainohuivista. Mä kainohuivin testineuloin Palasia Arjestamme Riikalle ja Rouva Silvasolmun villasukkislangasta ja värissä kaarno. Ja mulla tuli siitä ehkä himpun verran pienempi. Kato, että tätä tuli nyt oikeinpäin, näytän tuon pitsin. Eli kainohuivissa tulee alareunaa, koko alareunalle pitsi. Ja se on tämmönen pieni kolmio. Ja molemmilla reunoilla on sitten tämmönen kapeneva osuus. Mulla ei ole tässä nyt kyllä langan menekkiä merkittynä, en muista, että onko edes siellä Raverlyssä merkittynä. Mutta mä tykkään tämmöisistä suhteellisen pienistä huiveista. Mä en perusta semmoisista isoista kolmiohuiveista, jotka tuo runsautta siihen kaulalle. Mulla jos ei jotenkin aistaa, mulla pitää olla tilaa hengittää niin sanotusti. Sama asia noiden paitojen kanssa, että jos siinä on liikaa tavaraa, niin mulla alkaa ahistamaan monesti ollaan repimään sitten kaulaaukkoa isommaksi. Kaulaaukkoa, pääntietä. Pitää opetella termit oikein. Siitäkin sitten myöhemmin lisää. Tästä tuli oikeastaan, no tää on vähän pitempi kuin 1,60 m. Mä oon 1,60 m ja käsien. Näin saat oman pituuden yleensä. Ainakin mä saan. Mulla on 1,60 m sormien. Oisko se nyt sormen päästä toiseen sormen päähän. Vasemman käden sormen päästä oikean käden sormen päähän on 1,60 m. Joo, elikkä tuo verran jää pituuseroa vielä lisää, että semmonen 1,80 m oisko. Sitten seuraava huivi on karnevaalihuivi, jonka mä neuloin Maria Kostamovaaralle. Ja se muistaakseni julkaistiin se ohje jossain taitolehdessä, olisiko ollut. Mä neulon Filkolanan Arvetasta sen ja mulla meni niihin päävärin 74 grammaa ja kutakin kontrastiväriä 13 grammaa. Ja mun huivi on tämmöinen. Ja en ole päätellyt langanpäitä. Siellä oli
Aloitus ja loppupää. Ja tasselit laitoin näihin huivin keskelle. Oli ajatus, että mä olisin laittanut nuo tasselit tuonne päihinkin, mutta se jäi nyt sitten hautumatta laitanko. Ja sitten alkoi pähkimään, että tuleeko valkoiset tasselit vai sitten värilliset tasselit vai sitten kirjavat tasselit kaikista näistä 4 väristä vai 3 väristä. Se nyt on vielä avoin. Ja en tiedä kuinka käytännöllinen ne tasselit sillä huivin päässä on sitten, mutta jos mä teen semmoset, jotka saa irti. Ja jos ei tää itselle tule käyttöön, niin mä lähetän tän kyllä ystävälle sitten. Että hänellä kyllä varmasti on huiveille käyttöön tuolla pohjoisemmassa. Siinä oli kaikki kaula-asiat, mitä mä olen tehnyt. Sitten mä oon neulonut vaakatakin. Ja se on Anna Johannan takkimalli ja painoa sille tuli yhteensä ilman nappeja 195 grammaa. Mä en ottanut ikinä edes paitaa neuloa pitkähiasena niin, että siihen tulisi alle 200 grammaa lankaa. Nämä paidat on ruttusia. Ja tämmönen. Ja napit on pienet. Lankana tässä on, tää tumma lanka on Louhitariluolan Hallatar Palan laulusävyssä. Ja sitä meni 1,5 vyyhtiä, eli noin 150 grammaa. Ja sitten tää vaaleampi lanka on Handon semmoista huivikimalle lankaa. En tiedä onko hänellä enää sitä valikoimissa, mutta mä oon joskus aikanaan ollut jossain Ilon, mikähän yllätyskerho se nyt oli, en muista enää tarkkaan. Siitä on jo todella pitkä aika, kun mä oon sen tilannut. Ja tätä huivikimalletta meni 41 grammaa. Eli todella vähän. Tämä ei ole niinku mohairia. En halunnut mohairia neuloa. Ja olihan se työlästä tämmöistä leisvahvusta lankaakin neuloa, mutta ei niin työlästä kuin sitä mohairia. Mä jostain syystä en kauheasti perusta sitä mohairista neuloa yksinään. Enkä varmaan perustas neuloa sitä kaksinkertaisenakaan pelkällä mohairilla. Tämmönen. Laitan sitten parempia kuvia kun on mulla päällä. Sitten mä olen neulonut Caitlin Hunterin oksapaidan. Ja tässä on lankana ruskanlehti Polvar DK Varpaat hiekassa sävyssä. Ja tähän meni lankaa 446 grammaa. Ja tää on ehkä viime syksyn ja viime talven pidetyin paita. Lanka ei ole mennyt miksikään. En muista, että olisinko ehkä yhden kerran pessy. Onkohan sitäkään kertaa. Mutta tää on kyllä nyt käytön jälkeen mennyt tuuletukseen ja sitten säilöön. Että on pysynyt hyvää. Mä en huomaa tässä sillain pahemmaltikaan nyppyä. Että tykkään kyllä sitä polvardista. No tuolla hihan alareunassa kyllä on vähän, mutta ne lähtee kyllä hyvin nypinpoistajalla tai jopa ehkä ilmankin pois. Mä tykkään tästä neulepinnasta.
Erilaisia niin kohoneuleita, pintaneuleita. Joo, mä oon pohtinut, että jos multa vain lankavarastosta löytyy toisenkin väristä lankaa, niin voisin neuloa sitten jotain muitakin tämän tapaisia paitoja, missä on pintaneuletta tässä kaarokkeessa. Miksei koko paijan verran ehkä, jos en kaipaa sitä posotusvaihetta. Nämä oli kyllä erikoiset tehdä nämä. En muista miksikään noita sanoo. Ja se on muuten englanninkielinen ohje. On varmaan ehkä vissiin muillakin kielillä, mutta ei suomeksi. Luulisin. Ja sitten mulla on taas yksi testineule. Ja tämä on Papia Tea ja Meiju KP:n suunnittelema malli. Mä neuloin tämän Isakerin Merilinnistä ja siitä meni 425 grammaa, eikä 245 grammaa. Ja on tämmönen kyllä siniharmaa, melko tumma siniharmaa. Tässä on tämmöiset perhoshihat, V-pääntie ja helmalla menee kans sitten pitsi. Tämä ei ole päässyt käyttöön. Ensinnäkin musta tuntui kesällä, että tämä Merilin on todella lämmin. Mulla alkoi heti ahistaa ja läkähyttää tää päällä. Ja toiseksi, että mä en oikein tykännyt tästä kädentien avaruudesta. Tää menee aika lailla alas, että rinssikat kyllä liikkui sieltä hihasta. Vähänkään nosti kättä. Olenkin sitten ajatellut, että jos mä muutamalla pistolla laittaisin kiinni tuolta kainalolta ja testaisin, että miltä se näyttää, jos sen laittaa kiinni sieltä. Jos se sitten tulisi paremmalle käytölle. Muistan, että tätä neuloissa tämä tuntui kauhean työläältä, kun tämä aloitetaan täältä niin ylhäältä. Neulotaan siis ylhäältä alas ja samaan aikaan lisätään silmukoita hihoja varten, perhoshihoja varten. Ja niitä silmukoita on paljon. Ja siinä oli kyllä todellakin vaarana mennä sekaisin. Että mä merkkasin aina ne lisäyskerrokset silmukkamerkillä, että mä pysyin laskuissa mukaan. Sitten kun mulla oli tietty määrä niitä silmukkamerkkejä, niin tiesin sitten, että nyt on tarpeeksi lisäyksiä tehty ja voisi siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Paitsi että mä tein vielä laskin ne silmukat, että varmasti täsmäs, koska se oli testineula. Ja mä silloin tätä testineuletta neuloessa päätin, että mä en enää testineulo kellekään. Mutta kuinka sitten kävikään. Joo, on kyllä nyt sitten testineulona ainakin vähentynyt. Ei kokonaan olla lopettanut sitä hommaa, mutta on se melko työläs juttu. Ja tarkistan nytten, että jos mä sittenkin kertoisin nuo keskeneräiset, koska niitä ei ole montaa, että kuinka kauan mulla meni aikaa tähän asti, tähän videoon. Pikku hetki. No niin, se olikin enää 13 minuuttia jäljellä, niin mä päätin aloittaa uuden nauhoituksen ja liitän sitten videot. Toivon mukaan osaan liittää videot yhteen. Mulla on nimittäin tuo tietokone vaihtunut. Toki on se vanhakin olemassa, mutta se on niin hidas, että mä en sitä saanut toimimaan kunnolla. Niin, sitten niistä testineulonnasta. Mä neulon nytten Anna Johannalle
siihen uuteen tulevaan kirjaan kirjoneulapaitaa. Tässä tulee olemaan korkea kaulus. Toki se on semmoinen löysänmallinen ja se vielä taitetaan vähän niin kuin tähän päälle. Ja kirjoneulata tulee olemaan melkein koko pituudelta koko paidan matkan. Ei ihan. Helmaa kohti se loppuu se kirjoneula. Mulla on lankana tässä Huonoen Pentti kampalankaa ja mä olen ihastunut siihen. Siis aivan ihana lanka. Ja tää on DK, oliko se DK? Oli se muistaakseni. Kyllä se oli. Metrimääriä en muista. Ja tämähän on salainen testineule siinä mielessä, että tätä ei saa niinku kokonaisena tai niinku valmiina näyttää, mutta saa näyttää keskeneräisenä. Hetkinen, mistäs päin me nyt? Mulla on täällä. Näin. Tässä on kaula, pääntie, kaulus. Ja se on briossia. Mulla ehkä vähän liikaa tuli kireäksi tämä aloitus. Mutta eiköhän se siitä oikeene vähän löysisty. Eli 3 kontrastiväriä käytetään. Ja mä oon aloittanut sen 3. värin. Lisännyt sen tuonne. Ja tämä on, niin kuin mä sanoin tämän nimen, no työnimenä tää on Köynnös. En tiedä tuleeko tää olemaan siinä kirjassa Köynnösnimellä. Mä keinoin. Voi. Mä neulon tämän koossa S. Siinä oli väljyyttä aika paljon, niin mä en halunnut kauhean väliäksi tätä neuloa. No talvea ajatellen, että ehkä olisi voinut sittenkin neuloa vielä väljemmäksi. En nyt muista mitä mä laskin, että mulla tulee tähän väljyydeksi, mutta joo. Mä odotan talvea, että mä saan tän päälle. Jotenkin tää niin viehättää. Vähän arveluttaa, käykö tämä viimeisin kontrastiväri. No nyt mä oon ihan sulomusa näiden lankojen. Niin arveluttaa, että käykö tämä viimeisin kontrastiväri tämän väriyhdistelmän kanssa yhteen. Marjapuuro. Mulla olisi, jos mä olisin valinnut pohjaväriksi eli pääväriksi jonkun muun kuin tämän, olikohan tää havu, ehkä, ja tummempi vihreä, niin olisin voinut valita tämän tummemman vihreän tähän 3. kontrastiväriksi näiden kanssa. Jälkiviisaana taas. Mutta mikä se olisi sitten ollut se pohjaväri? Ei kumminkaan valkoinen. Ehkä semmonen vaalean harmaa olisi voinut olla. Joo, mutta odotan, että tämä valmistuu. Toki tää odottamalla valmistuvana pitäisi neuloa. Yes. Ja sitten ja toinen keskeneräinen mulla on tässä tämmönen paita, minkä mä oon nytten, milloinkohan mä tämä aloitin? Kesälomalla. Tätä on todella hankala nyt tässä näyttää, koska tässä on niin paljon silmukoita. Mutta yritän. Eli tämä on sissepaita. Tämä aloitetaan täältä ylhäältä, neulotaan alaspäin. Ja ylhäällä on
todella paljon silmukoita. Ja eli tässä tulee niinku melkein koko hihat samalla kertaa, kun luodaan ne silmukat. Ja neulotaan vaan sitten resori tänne. Ja tässä on 1, 2, 3, 4, 5 eri väriä. Ja mulla nyt ei ihan oo semmonen täydellinen feidiväri, mutta nämä oli mulla varastossa ja nämä on odottanut sitä tiettyä projektia, mihin tämä kävisi, niin mä nyt päätin, että mä nyt haluan tehdä näistä sen sissepaidan. Sisse on mulla ollut muistaakseni aika pitkään Ravelyn suosikeissa ja odottanut sitten, että milloin lanka ja ohje kohtaa, ja nyt sitten kaivelin langat esille ja alkoin pohtia, että mitä mä neulon niistä. Ne on ollut ne langat koko ajan mielessä, mutta ohjetta ei ole löytynyt, ja kas kumma se löytyi sitten yhtäkkiä sitä omista kirjastoista. Toki en ollut ohjetta vielä ostanut, mutta se oli siellä suosikeissa. Joo, ja tässä on värit platina. Mistä se vaihtuu tuolta? Sarastus, suru ja ilta. Ja sitten viimeisenä tulee hämy. Täällä on tämä hämy. Kauheasti tällä hämyllä ja illalla ei ole päivänvalossa eroa. En tiedä kuinka se näkyy siinä kuvaruudussa nyt sitten. Eli tämä on ilta ja tämä on hämy. Periaatteessa olisin voinut ehkä laittaa toisinkin päin. Olisi pitänyt kameralla ottaa kuvaa ja laittaa mustavalkoiseksi, niin olisi nähnyt se, että kumpi näistä on oikeasti tummempi. No, en pura. Jatkan näin. Tällä viimeisellä värillä ei muistaakseni tuukko tämä Helman resori. Ja sitä resoriakin neulotaan suurin piirtein saman verran, mitä näitä väripalkkeja neulotaan. Ja sitten, milläköhän värillä, olisikohan se tuolla sarastusvärillä taidettiin tehdä nuo resorit. Mutta mä nyt katon, laitanko tuon sarastuksen vai sitten, no en tiedä, vai sitten tuo kaikista vaaleamman vai sitten vielä tuo kaikista tummemman. Se näyttää sitten siltä, kun se näyttää. Mitähän tuokin tarkoittaa? No, nyt ennen kuin toinen tämä pätkä alkaa loppua, lähenee loppua, voi hyvänen aika. Arvonnasta. Arvonta tulee tähän. Onnea Heli. Eli ota Heli minun yhteyttä ja mä lähetän sulle sen paketin. Tai sitten voidaan sopia toimitus jollain muullakin tavalla, jos tässä törmäillään. Ainakin Torniossa tulee olemaan Tornion neulefestarit. Sinne olen tulossa lauantaina. Perjantai on vähän siinä ja siinä, tai kannattaako mun lähteä sinne enää sitten työpäivän jälkeen. Taitaa olla 3 asti työt. Niin lauantaina on sitten hyvää aikaa. Ilmoita. Aloitko palkinnon sinne vai sitten Neula-retriitti postiin? Postiin. Neula-retriitti porttiin. Ehkä kätevämpi olisi niinku tavata jossakin.
sitä kautta ennen kuin laittaa postiin. Posti saattaa omia niitä. No ei sitten. No mistä sen tietää? Joo. No sitten jatkosta. Mä oon päättänyt nyt tässä, että kun mä kuvaan niin verkkaseen tahtiin. Tämän nykyisen tilanteen takia en ehkä kerkiä sitten edelleenkään kuvata kovin tiheään tahtiin, mutta mä pyrin nyt kuitenkin siihen, että enemmän kuin kerran vuodessa. Sisältöä tulee olemaan muutakin kuin neulemista. Niistä arvonnoista siis mä jatkossa järjestän pääasiassa semmosia yllätysarvontoja, eli mä en kerro etukäteen, että milloin mä arvon. Mä vaan päätän, että okei, mä vaan arvon nyt noitten kommentoineiden kesken jotain pientä kivaa. Näin, koska siis niin, mulla ei ole aikaa säännöllisesti kuvata ja sitten mulla ressaa kaikki tämmönen ylimääräinen, mitä mä oon niinku luvannut. Eli parempi, että mä en lupaa yhtään mitään. Eli siis mä oon viime syksystä lähtien opiskellut tekstiili- ja muotialaa. Ja mä oon edelleen kolmivuorotyössä. Yhdistelmä kuulostaa aika kamalalta. Eli mä oon iltavuoroihin, kun olen menossa, niin mä oon aamut koululla ja sieltä ajaan suoraan töihin ja illalla tuun kotiin. Ja sitten vapaapäivät menee koulussa. Mulla on mahdollista hakea tai saada aikuiskoulutustukia. Vielä en ole hakenut. Toki olen sen ensihakemuksen tehnyt ja näin ollen se olisi niin selvät sävelet. Ja olen joitakin palkattomia päiviä töistä ottanutkin, mutta en ole sitä koulutuspäivärahaa hakenut, koska siinä tarvii suorittaa jotakin opintopisteitä ja se on jotenkin niin sekava. No, joka tapauksessa mä en ole vielä ollut kunnolla töistä poiskaan. Mutta eiköhän tää tästä loppupelissä lisännyt ne töistä poissaolot, eli opiskeluaika. Ihan hyvin on edennyt, mutta en tiedä. No on taidotkin karttunut. En mä oo kauheasti edes ommellut ennen tätä koulutusta. Mä oon tehnyt Hameen peruskaavalla tein semmosen Kietasuhameen tyylisen essujutun. Elikkä semmonen, mä en oikein tiedä, että millä sitä nimittelisi. Se on niinku Kietasuhame, mutta se on todella semmonen vesirajan melkein justisan vesiraja peittävä. Siinä on taskuja, se ajatus oli niistä taskuissa. Että mä saan semmosen työliivin, työhammeen, mihin saa taskuihin tavaraa. Sitten mä olen tehnyt housut. Oli siinä villaa, mutta muista oliko se villapuuvillaa vai pellavaa vai mitähän se oli. En enää muista. Sitten oli pitkä aika, se oli viime syksy. Vai oliko se vuoden alussa. Ja sitten on tehnyt paitapuseeron ja tein semmosen mekko kautta tunika mittaisen. Seuraavana nyt sitten tässä pohdiskelen takkia. Ja se tulee ilmeisesti ole villakangastakki. Ja teinhän mä tässä välissä näytön. Tein semmosen pikku laukun. Pikkulaukun, mihin saa kännykän ja kaikkea, mitä itse kukainenkin silloin kuljettaa. Mutta laitan tähän kuvia sitten niistä omista töistä. Mutta tämän pitemmin jaaritteluin. Mä lähden ihmettelemään editointia ja ihmettelen sitä editointia. Tavataan taas sitten joskus. Tervetuloa toistekin kässähässäkään. Hei hei!